Tervetuloa jokaiselle uusimman videon pariin. Ja nyt on se tilanne, että Suomi on täysin kiinni, rajat on kiinni, mutta mitä tässä nyt on oikein tapahtunut? Pohditaan yhdessä sitä. Aika paljon ihmisillä kysymyksiä, niin myös minulla asioita, jotka on poliittisia ja jotka ei ole poliittisia. Mitä kaikkea tässä oikein on tapahtunut? Pohditaan Suomen tilannetta yhdessä tänään ja tällä videolla. Koronavirus, joka alkoi sieltä Kiinan Wuhanista, ilmeisesti joltain torilta lähtenyt liikkeelle, jos ymmärsin oikein, niin jostain lepakoista. Emme tiedä, aika sen näyttää, tutkijat sen ehkä ratkaisevat, mutta silloin kun se lähti liikkeelle, niin ei tässä vielä kukaan varmaan oikein aavistanut, että ollaan tilanteessa, jossa koko Eurooppa suljetaan, pörssit sukeltaa pahemmin kuin vuonna 2008 ja kaikki on aivan sekaisin. Mikä tässä on ironista, niin punaviher hallitus laittaa rajat kiinni. Mutta sekin oli osittainen silmänkääntötemppu, nimittäin uusimman tiedon mukaan turvapaikanhakijat saavat edelleen hakea turvaa ja tulla Suomen rajojen lävitse. Eli rajat kiinni suomalaisilta, check. Suomalaiset, jotka on ulkomailla, ulkoministeriö ei tule auttaan kotiin, check. Turvapaikanhakijat, jotka haluaa turvaa Suomesta, tervetuloa, check. Täyspalvelun piiriin, check. Tää on aivan käsittämätöntä, siis tää on niinku se, missä mulla niinku leikkaa sittenkin kiinni, että tää ei niinku voi olla mahdollista. Mut kyllä tää vaan on mahdollista. Ja sehän tässä onkin ihmeellistä. Ei huhhuh. Ja okei, totta kai mä tuen hallitusta kaikissa päätöksissä ottaa käyttöön näitä rajoituksia, koska ne on välttämättömiä. Mutta niin eihän nää kivoja ole. Mä en nyt jaksa keskustella siitä, että mikä on oikea rajoitus ja mikä on oikea ajankohta. Mulla ei ole kompetenssia arvioida sitä. Ehkä voisi arvioida, että aikaisemmin olisi voinut, kuten WHO aiemmin on tässä ilmoissut, että nämä rajoitustoimenpiteet on tosiaan tehokkaimpia tapoja ja myös laajamittainen testaus. Mutta se, mistä mä ajattelin keskustella ja mikä on itse asiassa vakavin asia tällä hetkellä, niin on PK-sektori ja ylipäätänsä koko yrityssektori, niin sen tilanne ja mitä se tarkoittaa meille kaikille. Mä ymmärrän, että on varmasti paljon katsojissa ihmisiä, jotka on opiskelijoita tai saati julkisella sektorilla töissä, eli ei ole niin sanotusti huolta huomisesta, mutta siis aivan järkyttävän monen ihmisen elämä on tällä hetkellä menossa aivan päin helvettiä. Suomeksi sanottuna talous kaatuu alta. Mitä se tarkoittaa? Yrityksiä menee konkurssiin, valtion verotulot vähenee ja se tulee heijastumaan sitten palveluihin jossain kohtaa. Ja siis se niin kuin tragedia henkilötasolla, siis totta kai tämä virus aiheuttaa tragedian sekä terveydenhuollolle että niille ihmisille, jotka joutuu tämän viruksen kannalta kärsiin, mutta niin nämä taloudelliset vaikutukset, niistä puhutaan edelleen tosi vähän ja siis nehän on ihan järkyttävät. Siis miettikää kuinka paljon ihmisiä eri aloilta, ravintola-alat, kauppakeskukset, jopa parturit, näyttelijät, muusikot, niin kuin tällä heti tässä ensivaiheessa tulee kärsimään, taksit, kaikki, niin kukaan ei tule käyttää heidän palveluitansa ja sanotaan, että tulot niin kuin käytännössä romahti yhdessä päivässä, aivan nolli, kukaan ei niin kuin tienaa mitään. Ja suuri osa näistä on niin kuin PK-sektorin yrityksiä, toiminimiä, freelancereita, ei siellä ole mitään, että mennään nyt vähän liiton rahoille nauttimaan kotiin tai muuta, vaan siellä henkihieverissä mietitään, että mistä etsitään töitä ja mistä saisi toimeentuloa. Ja se tulee tarkoittaa, että valitettavasti kaikki ei tule saamaan toimeentuloa, mikä tarkoittaa sitä, että todella moni yritys menee konkurssiin ja sitä kautta ihmisten omat varallisuudet, jotka on mahdollisesti kiinnitetty siihen liiketoiminnan starttaamiseen, niin tarkoittaa sitä, että menee luottotiedot sitten siinä mukana, koska käytännössä jos et pysty maksamaan pankille ja muille vastaaville instansseille, jotka haluaa sen rahaa, oli korona tai ei, niin se on ihan järkyttävä tragedia. Ja siis muistakaa nyt hyvät ihmiset, mä en missään nimessä nyt pyrin nostamaan tätä ohitse sen näiden ihmisten terveydellisten ongelmien, se on totta kai se ykkösprioriteetti, mutta tämä on asia, mistä ei muut keskustele, niin mä haluan, että me keskustellaan tästä. Nimittäin siis aivan hirveetä, en osaa niin kuin oikeastaan edes vielä kuvitella täysin, enkä tiedä osaako kukaan muukaan. Se, mitä tässä on myös huomioitava, niin totta kai tämä tulee heijastumaan pitkään, ja se tulee varmasti vaikuttaa myös rakennusalaan, jossa itsekin työskentelen, että kyllä tässä vähän puntti tutisee kieltämättä, että jotain täytyy keksiä. Jotain täytyy kyllä todellakin kohta keksiä, että ei tässä ketään naurata kohta enää. Suomen hallituksen talouspolitiikka niin on nyt viimeistään tänään on täysin selvää, että se ei ole enää millään tavalla kestävällä uralla. Täytyy sanoa, että nyt olisi ensiarvoisen tärkeää niin kuin miettiä ne toimenpiteet. Ja mietitään itse asiassa niitä toimenpiteitä yhdessä. Eli nyt kun tässä vähän soolotaan, niin käännetään tähän tässä kesken videoni tähän meidän analyysitaululle. Kuten huomaatte, hyvät ihmiset, niin Mikon toimenpidelista, mistä hallitus aloittaa leikkaamaan välittömästi poikkeusolosuhteissa leikkaukset.
Leikkaukset. Mistä me aloitetaan leikkaamaan? Ensimmäiset asiat, mistä nyt leikataan, on totta kai kehitysapu, kehitysapuleikkaus välittömästi ja rahat, sit mä kerron kohta. Kehitysavusta voitais nyt, otetaan sitä nyt vaikka miinus 300 miljoonaa. Se voisi olla semmoinen hyvä startti. Sitähän korotettiin muutenkin jo lähemmäs 100 miljoonaa, niin sehän on vaan siihen vanhaan, niin 200 miljoonaa leikkausta. Ja sitten ne jäljelle jäävät varat, niin kohdennetaan ne hiukan paremmin semmoisiin vaikuttavimpiin toimiin, eikä vaan sikin sokin Euroopan unionin ja kaiken näköisten muiden instansseen kautta jokaiseen toimiin muurahaiskekoon, miten tällä hetkellä on käytännössä tehty. Kehitysapu on hyvä, sitten kaikki maahanmuuton ylimääräiset hupi-hupikustannukset, niin aloitetaan myös niistä. Vastaanottotoiminta, vaihtoehtobudjettia ei nyt just ole tässä, ellei sit saatu oleen, niin perussuomalaisten siellä aikoinaan esittikin jo. Puhutaan siis, voidaan puhua sadoista miljoonista. Laitetaan tähän, sanotaan nyt vaikka, että 200 miljoonaa voisi olla otettavissa sieltä, kun poistetaan vastaanottokustannukset, tiukennetaan perheenyhdistämiskäytäntöjä, ja näähän vaikuttaa sitten pitkällä aikavälillä tietenkin julkiseen talouteen sekä työllisyysasteen kautta, että sitten myös niin kuin siinä suhteessa, että kuinka paljon maksat veroja ja kuinka paljon saat veroeuroja takaisin. Että jos me tavallaan tilkitään niitä rakoja, jos tänne tulee ihmisiä, jotka eivät kykene osallistumaan hyvinvointiyhteiskunnan kustannuksiin, niin se on äärimmäisen tärkeää tässä tilanteessa. Nyt meillä on jo 500 miljoonaa listassa. Yleverosta, niin siitä voidaan leikata saman tien pois. Otetaan siitä nyt tämmönen, tää on Mikon lista, eli tällä ei mitään tekemistä PSN kanssa huomioikaan. Otetaan 100 miljoonaa saman tien pois siitä. Mikähän se oli se ihan tarkka summa, en muista, mutta oli lähemmäs 1,5 miljardia taitaa olla budjetti. Miksi Yle Verosta otetaan pois 100 miljoonaa, niin katson, että Ylen kannattaa tuottaa ajankohtaisohjelmia ja uutistoimintaa, se on äärimmäisen tärkeää myöskin kotimaisia laadukkaita dokumentteja, mutta jos me ajatellaan esimerkiksi mitä Yle ostaa, niin siellähän on ollut listalla esimerkiksi Game of Thrones, älkää välittäkö tästä laadusta, Drones, ja sitten on ollut muita laadukkaita ulkomaalaisia sarjoja, millä ei ole mitään tekemistä, niin kuin, että miksi valtion pitäisi maksaa ihmisten katsottavaksi Game of Thrones? Miksi? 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 Kertokaa joku mulle. Mä en ymmärrä. Miksi? Miksi veronmaksajien rahoilla pitää maksaa Game of Thrones, kun ihmiset voi ostaa sen HBOsta, mikäli haluaa katsoa? Eli tässä on niin kuin heti jo nyt leikkauslista on 600 miljoonaa ja varmasti keksitään lisää tuulivoimatuet, niin jonkunnäköisellä poikkeusverolla voitaisiin ottaa nekin takaisin. Puhutaan varmaan useammasta 100 miljoonasta. Ja nyt on äärimmäisen tärkeää, mihin me kohdennettaisiin nyt sitä apua sitten, vaikka sen velkarahan avulla. Nyt tuli tänään musta velan kannattaja väliaikaisesti, koska tilanne on mitä kriittisin. Joo, varmaan joku voi kertoa, että kannattaisi olla joku sieni, millä putsata, mutta I don't care now. Nyt on poikkeustilat myös täällä studiolla. Niin miten me autetaan niin yrittäjiä? Yrittäjäthän on nyt se, joka tässä on talouden kivijalkana ja myös työntekijät, mutta työntekijöitähän ei ole, jos ei ole myöskään yrittäjiä. Eli käytännössä kaikista järkevin toimenpide olisi tässä kohtaa niin Finveran tavallaan luotonanto PK-sektorille siten, että kaikki yritykset käytännössä, joille maksuvalmius kärsii, niin tällä hetkellä pääsisi mahdollisimman nopeasti hakemaan Finveran eli valtion takaamaa luottoa niin, että siinä olisi vaikka se Finveralta 100% takaus tai 90% takaus tai jotain ja mahdollisimman pienellä korolla, eli meininki vähän niin kuin opintolaina. Et puhutaan jostain 10-15 000 euroa, niin siis tämähän olisi ihan järkyttävä summa jo. 15 000 euroakin, niin jollekin yhden kahden hengen firmalle, niin tämä voi olla aika pelastuspaketti, hei. Ja sitten jos näitä pystyisi nyt saamaan nopeasti toimeenpano, niin se auttaisi tosi monen yrityksen pelastaisi konkurssilta. Ja tässä olisi tämmöisiä niin kuin nopeita toimenpiteitä. Sen lisäksi totta kai verojen ja työllien ja yhelimaksujen jäädyttäminen olisi tässä tilanteessa äärimmäisen tärkeää. Myöskin eläkeyhtiöiden, niin kun niilläkin on niitä niin sanottuja semmoisia vakavarausia, tiettyjä semmoisia niin kuin sääntöjä, missä niitä pitää noudattaa, että ne ei voi sijoittaa näin ja noin niin kuin normaaliolosuhteissa, niin nyt niistä voitaisiin käytännössä vähän löystää ja eläkeyhtiöt voisi laittaa niin sanotusti taseen töihin PK-sektorille. No, nämä on sitten kuitenkin taas jälleen kerran, kuten hyvät ihmiset tiedetään, nyt vaihdetaan vähän isompaan liinaan, niin ei tämä toimi. Niin kuin nyt tiedetään, niin nämä on semmoisia toimenpiteitä, että me ei näihin voida itse vaikuttaa, mutta mihin me voidaan vaikuttaa, kaikki katsojat tässä striimissä, niin autetaan yrittäjiä, ostetaan kotimaista palvelua, viettäkää suomalaiset ihmiset lomanne
tänä vuonna Suomessa, mieluusti myös joka vuosi. Älkää lähtikö ulkomaille tuhlaamaan euroja. Tässä tilanteessa on äärimmäisen tärkeää, että me pidetään omista ja omistamme huolta. Muistakaa myös pitää terveydestänne huolta. Jos olette kipeänä tai flunssassa, niin jääkää kotiin. Ei mulla muuta. Moi!